Nimeni on Mikko Hyppönen. Ja tarkoitus on puhua siitä, missä olemme tällä hetkellä. Ja kiitoksia Ilkalle esittelystä. Olin tosi tyytyväinen eilen, kun tuli täyteen 65 536 Twitter-seuraajaa. Eli 16-bittinen counteri täyttyi. Ei tullut ylivuotoa. Mutta vuosi on ollut aikamoinen. Siis viimeinen 12 kuukautta. Kesäkuun 6. päivä alkoi Snowden-paljastukset, ja Snowden-paljastukset ovat avanneet silmät. Ja minä olen kyllä ollut yllättynyt näistä paljastuksista. Olen paljon kuullut kommentteja ihmisiltä, että eihän tässä ollut mitään uutta eikä yllättävää. Kyllähän nämä nyt tiedettiin, että tällaistähän ne siellä puuhaa. No, varmaan nämä kommentaattorit ovat olleet paremmin perillä, koska minä ainakin olen yllättynyt. Mitä kaikkea olemme oppineet siitä, mitä länsimaiset tiedusteluorganisaatiot verkossa todella tekevät ja mihin kaikkeen heillä todella on toimintakyky ja mitä kaikkia heillä on halu tehdä. Ei sen puolen, kyllähän näitä kauhukuvia on ollut ja pelkoja, että tällaista voisi tehdä, tämä ehkä olisi mahdollista ja pahimmissa painajaisissa voisi veikata, että jotain tämmöistä verkkoseurantaa tällä tasolla oikeasti tehtäisiin. Kyllähän tämmöisiä kauhukuvia on ollut jo vuosikymmeniä sitten. Voidaan mennä katsomaan vaikka Orwellin kirjoja, jossa ennustellaan valtion seuraavan kansalaisiaan ja muiden maiden kansalaisia. Tosin pahimmat kauhukuvat, mitä George Orwell aikanaan kuvitteli, oli, että esimerkiksi televisiot olisivat kaksisuuntaisia. Kun ihminen katsoo televisiota, niin televisio myöskin katsoisi häntä. Mikä siis nykypäivänähän on täysin fakta, koska kaikissa älytelevisioissa on kamera ja ne pystyvät seuraamaan katsojaansa. Mutta Orwellkaan ei kyennyt kuvittelemaan, että me kaikki ennen pitkää eläisimme elämäämme osittain täällä reaalimaailmassa, mutta yhä enemmän tuolla verkossa. Ja kun me olemme siellä verkossa, niin me olemme seurattavissa aivan eri lailla kuin reaalimaailmassa. Koska siellä ei pelkästään pysty seuraamaan, että mitä teemme ja puhumme, vaan myöskin mitä ajattelemme. Koska kun me kirjoitamme verkkoon, ennen kaikkea kun kirjoitamme vaikka hakukoneisiin asioita, niin me emme valehtele. Me olemme hyvin rehellisiä verkon kanssa. Ja se taho, jolla on kyky seurata, tallentaa, indeksoida tämä tieto, tietää ja tuntee meidät paremmin kuin meidän omat perheenjäsenemme. Ja tämmöinen tieto, joka kerätään meistä ja pannaan talteen ja pidetään tallessa vuosien ja vuosikymmenten ajan, antaa avaimet käteen sille taholle, joka tämän tiedon meistä omistaa, koska he voivat tulevaisuudessa vääntää meidän kättämme ihan mistä asiasta he haluavat. Ja tämä on juurikin se vaarallinen muutos, mikä tässä nyt on käynnissä. Ja se perussyy, miksi tämmöinen seurantayhteiskunta ja seurantamaailma on tullut meidän ympärillemme, on internet itse. Kun internet tuli, niin se muutti tietysti maailman. Tässä ei ole mitään epäselvää. Ehkä kaikkein konkreettisin muutos oli koko lailla 20 vuotta sitten, siis vuonna 1994, koska useimmat meistä kävivät webissä ensimmäistä kertaa vuonna 1994. Esimerkiksi F-Securen webisaitti avattiin huhtikuussa 1994, ja kun meidän webisaitti avattiin, niin se oli 17. webisaitti Suomessa. Mutta vuoden 1994 ja 1995 aikana webbi yleistyi ja se muutti ihmisten mielikuvan siitä, että minkälainen maailma on. Kun siellä webissä ryhdyttiin surffaamaan, niin ihmiset hyvin nopeasti unohti sen, että missä maissa nämä palvelut on, koska sillä ei ollut mitään väliä. Tässä on joku webbisaitti, klikaillaan linkkeihin, mennään jonnekin toiselle saitille ja sieltä jonnekin kolmannelle saitille, eikä sillä ole mitään väliä, että missä nämä oikeasti on. Tämä saitti on Suomessa, tämä on Ruotsissa, tämä on Japanissa, tämä on Kaliforniassa. Sillä ei ole merkitystä. Ei ole maitten rajoja, ei ole maantiedettä, ei ole etäisyyksiä. Ihmiset eivät välittäneet siitä, että missä päin maailmaa nämä palvelut on ja mihin maihin he tallentavat oman tietonsa. Elettiin tämmöisessä harhakuvassa, että maitten rajoilla ei olisi väliä. Ja nyt viime vuoden paljastusten jälkeen ne rajat ovat tulleet takaisin. Tai ihmiset ovat muistaneet, että ne rajat ovat siellä edelleen.
Ja tämmöinen kaiken kattava tietojen seuranta pääsyy siksi, siihen, miksi sitä tehdään, on se, että se on teknisesti mahdollista. Koska internetin kautta on mahdollista kerätä ihmisten kommunikaatioita ja säilyttää se. Koska data ei maksa enää mitään. Datan tallentaminen on käytännössä ilmasta. Mutta vain se, että joku on teknisesti mahdollista tehdä, ei tee siitä oikeutettua. Emmekä me luoneet internettiä tämän takia. Ei internettiä rakennettu sen takia, että siitä saataisiin täydellinen seurantakeino, jolla seurata ihmisiä ja tallentaa heidän ajatuksensa ja elämänsä. Mutta siihen sitä nyt nykyään käytetään. Snowden vuodot on myöskin siinä mielessä ainutlaatuisia, että niissä vuodetaan semmoisia tietoja, mitä oikeastaan koskaan ei ole aikaisemmin vuotanut. Eli top secret luokiteltuja tietoja Yhdysvaltain tiedusteluelimien toiminnasta tai yleensäkin Yhdysvaltain ja sen kumppaneiden tiedusteluelimien toiminnasta. Ja yhdysvaltalaiset yritykset ovat olleet aikamoisen painostuksen alla tämän puolen vuoden aikana. Osa näistä yrityksistä mainitaan ihan suoraan näissä vuodetussa dokumenteissa partnereina tai kumppaneina, joiden tietoja kerätään. Mutta minä uskon, että iso osa näistä yrityksistä, siis yhdysvaltalaisista teknologiayrityksistä, eivät itse asiassa ole vapaaehtoisesti mukana missään keräyksessä. He ovat itsekin uhreja. Heidän oman hallituksensa välikappaleita globaalissa tiedonkeräyksessä. Ja minä en myöskään usko, että NSA sinänsä tai NSA:n työntekijät olisivat mitenkään pahoja ihmisiä. Tai ihmisiä, jotka nimenomaan, joilla olisi koko ajan pahat mielessä. Heille on vain annettu tehtävä ja he yrittävät toteuttaa sitä tehtävää parhaansa mukaan. Esimerkiksi kun tehtäväksi on annettu, että kerätkää tietoliikennettä. Ja heille osoittautuu tämän tietoliikenteen keräyksen yhteydessä ongelmia siitä, että yhä suurempi osa tietoliikenteestä on salattua. Niin on ihan luonnollinen seuraus tästä, että he pyrkivät kiertämään salauksia eri tavalla. Ja ihan tavalla luonnollista, että siitä seuraa se, että pyritään soluttautumaan salausalgoritmeja standardoiviin työryhmiin ja sabotoimaan tämmöisiä salausalgoritmeja. Tämähän on ihan loogista, koska sitten voidaan kiertää se salaus. Siinä vaan ikään kuin menee se lapsi pesuveden mukana, koska tästä seuraa tilanne, että loppujen lopuksi meidän kaikkien tietoturva kärsii. He kyllä saavuttavat tavoitteensa, mutta on ihan ilmiselvää, että Yhdysvaltain tiedusteluorganisaatiot ovat lähteneet käsistä. He eivät ole enää minkäännäköisen kontrollin alla ja heidät pitäisi tuoda takaisin kontrollin piiriin. Ja sitä on tärkeää sen takia, että tämmöinen seurantayhteiskunta muuttaa maailmaa ja muuttaa tulevaisuutta. Meillä on esimerkkejä historiasta korruptoituneista valtionjohtajista, jotka ovat valmiita käyttämään urkintakeinoja ajakseen omaa asiaansa ja omaa agendaansa ja taistellakseen omia poliittisia vihollisia vastaan. Ja on ihan selvää, että tämmöinen valta, mikä nykyvaltion johdolla ennen kaikkea Yhdysvalloissa on käytössä, niin sen väärinkäyttömahdollisuudet ovat ilmeiset. Ja Yhdysvaltain tiedustelulla on laillinen lupa seurata meidän ulkomaisten, siis meidän kommunikaatiota, kun me käytämme yhdysvaltalaisia palveluita, joita me käytämme ihan koko ajan. He ovat siis täysin uniikissa asemassa ja he röyhkeästi väärinkäyttävät tätä asemaansa. Kyse on vähän samasta asiasta kuin aikanaan oli siirtomaa vallan aikana. Yhdysvallat kohtelee internettiä kuin siirtomaa isäntä kohteli siirtomaa valtoja. Ja me ulkomaiset, kuten me suomalaiset, meidän pitäisi siis suhtautua heihin kuin isäntiimme, mikä selvästi ei ole oikein. Snowden lienee maailman vaikutusvaltaisin mies, joka ei koskaan valmistunut lukiosta. Melkein yhtä vaikutusvaltainen kuin Yhdysvaltain presidentti. Ainakin kun katsotaan, kuinka näkyvä hän oli viimeisen vuoden aikana. Hän on edelleen erittäin vaikutusvaltainen mies. Yhdysvaltain presidentti antoi mielenkiintoisia kommentteja puheessaan. Huomasin tämän Valkoisen talon Twitter-fiidistä, jossa erikseen lainattiin hänen lausettaan, missä hän oli kovin tyytyväinen siihen, että kun 6 vuotta sitten vain 5% maailman kännyköistä oli tai ajoi yhdysvaltalaista käyttöjärjestelmää, niin nykyään 80% maailman kännyköistä ajaa yhdysvaltalaista käyttöjärjestelmää. Tästähän on tietysti kovin tyytyväinen, koska se myöskin tarkoittaa, että 80% maailman älykännyköistä on heidän seurantansa piirissä, ainakin potentiaalisesti, ainakin teoriassa.
No esimerkkejä näistä vuodoista on saatu uudelleen ja uudelleen. Osittain ihmiset rupeaa jo kyllästymään siihen, että mitä kaikkea sieltä oikein tulee. Mutta yksi mielenkiintoisimmista teknisistä vuodoista oli joulupyhinä, kun NSA:n ANT eli ANT-yksikön teknologiakatalogi vuodettiin verkkoon, jossa esiteltiin muun muassa tämmöisiä tuotteita. Tässä on tämmöinen äärimmäisen pieni piiri, joka voidaan asentaa tietokoneen tai jonkun lisälaitteen emolevylle, minkä jälkeen tämä kyseinen laite on NSA:n seurannan piirissä. Ja nämä on äärimmillään äärimmäisen pieniä laitteita. Esimerkiksi vaikkapa laite, joka tunnetaan nimellä Trinity, joka on pienempi kuin yhden sentin kolikko, jonka tarvittaessa sitä ujutetaan kohdehenkilön tietokoneen tai kännykän sisään, ja sen jälkeen hänen seurantansa on mahdollista. Tai vaikkapa äärimmillään tuote nimeltään Cottonmouth, joka on trojanisoitu USB-kaapeli. Eli kun tilaat vaikkapa printerin verkkokaupasta, niin matkalla sinulle tämä printeri pysäytetään, ja agentit käyvät avaamassa siellä sen laatikon ja kaivelevat sieltä printerin kaapelin ja korvaavat sen omallaan ja pistävät sen takaisin postiin. Ja kun printeri saapuu sinulle ja tökkäät sen koneeseesi kiinni, niin vaikka kone olisi täysin suojattu ja täysin irti verkoista, niin tämä kaapeli trojanisoi koneesi ja se sisältää oman radiolähettimen, joka sen jälkeen antaa vieraan valtion vakoilijoille pääsyn laitteistoosi. Onhan tämä nyt aika huimaa. Mutta tämä ei oikeastaan kauheasti häiritse minua, tämmöiset hyökkäykset. Koska tässä on kysymys kohdistetuista hyökkäyksistä, jossa se hyökkäys kohdistuu, siis vieraan valtion tiedusteluorganisaation hyökkäys kohdistuu johonkin tiettyyn henkilöön. Joku tämmöinen printerikaapelin trojanisointi tai tietokoneen emulevylle laitettava ylimääräinen piiri, tätä ei voi tehdä kaikille. Tämä tehdään vain niin kuin tietyille henkilöille. Ihan samalla tavalla kuin esimerkiksi Yhdysvaltain tiedustelu kuunteli Angela Merkelin puhelinta. Siinä kuunneltiin vieraan valtion valtionjohtajan puhelinta. Ja kyllä Angela Merkel, kyllä hänen täytyy olla tietoinen siitä, että Saksan liittokanslerina hän varmasti on vieraiden valtioiden tiedustelun kohde. Hän ehkä oli yllättynyt siitä, että Yhdysvallat, heidän tärkeä kumppaninsa, kuunteli hänen puheluitaan. Mutta sinänsä tämä, että häntä kuunnellaan tai yritetään seurata, ei varmasti ole tai ei saisi olla mikään yllätys. Ja tämmöiset trojanisoidut laitteet ja kaapelit ja emolevyt tai puhelinkuuntelut, kun se kohdistuu johonkin tiettyyn kohdistettuun tahoon, vieraiden valtioiden valtionjohtoon, vieraiden valtioiden sotilaisiin, vieraiden valtioiden poliitikkoihin, niin tämä on oikeastaan juurikin sitä, mitä tiedusteluorganisaatioiden luulisikin tekevän. Mutta on täysin eri asia sitten tehdä kaiken kattavaa seurantaa, joka ei kohdistu johonkin tiettyihin henkilöihin, joita on perusteltu syy seurata heidän kommunikaatiotaan, ja sitten seuranta, joka kohdistuu kaikkiin. Ne on kaksi ihan eri asiaa. Ja kyllä minä ymmärrän, että Yhdysvaltain tiedustelu esimerkiksi on varmasti kiinnostunut, sanotaan nyt vaikka Iranin kenraaleiden välisistä puheluista, tai haluaa lukea Syyrian poliittisen johdon sähköposteja, tai seurata Pohjois-Korean kännyköiden sijaintia, että missä tiettyjen henkilöiden kännykät seilaa. Tämä on ihan ymmärrettävä. Mutta se, että he haluavat seurata meidän kaikkien ja meidän lasten ja meidän vanhempiemme sähköpostiliikennettä, tekstiviestiliikennettä tai vaikka niitä Google-hakuja, niin tämä ei enää ole oikein. Ja sitä tehdään vain sen takia, että Yhdysvalloilla sattuu olemaan laki, joka sallii tämän, koska meillä ulkomaalaisilla ei ole mitään oikeuksia, ja se, että he teknisesti ovat paikassa, joka mahdollistaa tämmöisen seuran. Eli on siis olemassa ikään kuin oikeutettua tiedustelua ja vakoilua, ja sitten oikeuttamatonta vakoilua. Ero on siinä, että onko perusteltu syy seurata jotain ihmistä vai ei. No näitä vuotoja ja niistä tulevia uutisia on ollut monen näköisiä. Nyt kuukausi sitten tai 3 viikkoa sitten nähtiin, että kännykkäpelejä, mukaan lukien kotimaisia kännykkäpelejä, on käytetty tämmöisen seurannan yhteydessä. No tässä ei ollut kysymys siitä, että peleihin itseensä olisi pantu mitään seurantakoodia tai trojalaisia. Kysymys on ollut mainospalveluista. Yhä useampi kännykkäohjelma rahoittaa itsensä näyttämällä mainoksia pelaamisen aikana, ja siellä yleensä on taustalla mainospalvelutarjoajia, kuten Millennial tai Burstly tai muutama muu alan jättimäinen peluri. Ja he lähettävät profilointitietoja sitä kännykästä ja kännykän käyttäjästä ja kännykän sijainnista salaamattomana sieltä kännykästä
heidän palvelimilleen. Ja kun se kerran menee runkoverkkojen kautta salaamatta, niin tämmöinen tiedonkeruu, tai tämä on sitä tiedonkeruun tiedusteluorganisaatioille. Ja tämmöinen mainosliikenne ei kuulosta niin kauhean huimalta, mutta kun katsoo vähän tarkemmin, että mitä kaikkia tietoja tämmöiset mainoskitit pyrkii niiden kännyköiden käyttäjistä selvittämään tavalla tai toisella, joko seuraamalla, että minkälaisilla saiteilla he liikkuvat, tai kyselemällä käyttäjältä itseltään tietoja, tai tekemällä muuta profilointia, niin siellä pyritään muun muassa selvittämään sen kännykän käyttäjän rotu, sijainti, seksuaalinen suuntautuminen ja hänen uskontonsa. Mainoskitit siis pyrkivät selvittämään käyttäjistä tietoja tällä tarkkuudella. Me palataan takaisin siihen vanhaan sanontaan, että ei ole olemassa ilmaista lounasta. No ei ole olemassa ilmaista lounasta. Ei ole olemassa ilmaista appia. Joka ainoa ilmainen appi, jonka imuroitte, niin siellä on joku motiivitausta. Ei ole olemassa ilmaisia hakukoneita. Google ei ole ilmainen. Ei ole olemassa ilmaista pilvitallennusplätteriä. No ei ole. Vapaita softia kyllä on olemassa, esimerkiksi open source -pohjaiset järjestelmät. Mutta aina kun teille tarjotaan jotain hyödyllistä ja selvästikin kallista ilmaiseksi, niin kuin nyt vaikka Googlen hakukoneita, niin kyllä siellä toki on taustalla jotain haudattuna. Googlen tulos tuli viikonloppuna, tuliko perjantaina ulos. Googlen viime vuoden tulos on hyvin mielenkiintoinen, koska me kaikkihan käytetään Googlea koko ajan. Jos ei nyt käytä Googlen hakukonetta, no kyllä nyt melkein kaikki käytetään Googlen hakukonetta, mutta vähintäänkin sitten käytetään web-saittia, jossa on Googlen analytiikka, tai näytetään Googlen mainoksia, tai käytetään Gmailia, tai katsellaan videoa YouTubesta, tai katsellaan Googlen Mapsia, tai jotain muuta palvelua. Ja nämä kaikki palveluthan on aika hyviä, ne on hyvin tehty ja toimii hyvin. Osalle niistä ei oikeastaan ole edes mitään kunnon kilpailua. Ja ne on ilmaisia, ei maksa mitään. Todella jees. Mutta onhan se vähän jännää, kun tiedetään, että Google esimerkiksi investoi 10 miljoonia euroja heidän Haminan datacenterinsä laajennukseen. Tämä on aika kalliita datacenttereitä. Itse asiassa, kun katsoo PC-valmistajien tilastoja, niin osoittautuu, että kun maailman laajin PC-serverivalmistaja on HP, ja sitten Dell ja sitten IBM, niin viidenneksi suurin PC-serverivalmistaja maailmassa on Google. Ja Google ei edes myy servereitä. Google on maailman viidenneksi suurin serverivalmistaja, koska se valmistaa niin paljon servereitä omaan sisäiseen käyttöönsä. Mitä ihmettä? Googlen sähkölasku, pelkästään heidän serveri, datacenttereittensä sähkölasku on yli 100 miljoonaa vuodessa. Siis järjettömän kallis systeemi, joka on ilmainen. Voisi kuvitella, että tämmöinen firma menee konkkaan aika nopeasti. No, mutta Googlehan ei ole menossa konkkaan. Googlen viime vuoden liikevaihto oli 60 miljardia ja liikevoitto 12 miljardia. Ja jos tätä nyt suhteutetaan jollakin lailla tätä 12 miljardin voittoa, niin siis Nokian matkapuhelun palvelut myytiin Microsoftille, oliko nyt 5,7 miljardia. Jos Googlella on noin miljardi käyttäjää, mukaan lukien joka ainoa meistä tässä huoneessa, niin se tarkoittaa, että jokainen meistä teki Googlelle voittoa viime vuonna $12. Jokainen meistä, vaikka me ei maksettu senttiäkään näistä hauista, mitkä teimme, ja videoista, mitkä katsoimme, niin siitä huolimatta me jokainen teimme $12 riihikuivaa Googlen tilille. No, mutta entä sitten se meidän perinteinen vihollisemme, eli rikolliset? Onko ne nyt kokonaan sitten hävinneet? Onko tässä kokonaan siirrytty maailmaa, missä taistellaan vaan valtiollisia pelureita ja vakoilua vastaan? No ei ne ole hävinnyt. Toki ne edelleen ovat siellä. Itse asiassa ovat edelleen suurin ongelma, mitä meillä on. Valtiollinen vakoilu ja valtiollinen urkinta ovat olleet paljon esillä, mutta kyllä edelleen valtaosa näytteistä, mitä esimerkiksi meillä tutkitaan meidän viruslabroissa, niin on rikollisten tekemiä. Toki sielläkin näkyy muutoksia. Windows-tietokoneet ovat edelleen ykkösplatformi, kännykkäpuolella edelleen Android on ykkösplatformi haittailman hyökkäyksille, mutta kyllä tulee uusia ilmiöitä. Niin kuin nyt vaikka tämä myynti-ilmoitus yhdeltä Tor-foorumilta, missä myydään, kaverin nimeltään Antti Killer myy post-terminal trojania. Ja jos tämä ei heti aukea tämä termi, että mikä tämä tämmöinen on, niin tämä on siis trojalainen, joka saastuttaa näitä.
Kysymyksessä on hyökkäys, jonka avulla Yhdysvalloissa joulumyyntisesongin aikana vietiin miljoonia korttinumeroita kauppojen kassoilta saastutettujen point of sale -terminaalien kautta. Eli tämä platform-peli laajenee. Me ollaan ihan oikeasti nyt näkemässä enemmän ja enemmän hyökkäyksiä, jotka kohdistuu muuallakin kuin perinteisiin tietokoneisiin. Ja tästä on helppo nähdä tulevaisuuden suuntaviivat. Sulautetut järjestelmät tulee joka paikkaan. Tulee meidän autoihin, kodinkoneisiin, kelloihin, kaikkeen. Ne riskit siitä, että miksi joku haluaa saastuttaa tämmöisiä järjestelmiä, vähän vaihtelee. Kun maksujärjestelmän saastuttaminen on hyvin helppo nähdä, miksi joku haluaisi sen tehdä. Samoin on hyvin helppo nähdä, miksi joku haluaisi hyökätä auton tietojärjestelmiin, varmaankin varastaakseen sen auton. Jos läppärillä voi avata auton ovet ja ajaa sen pois, niin varmaankin joku sen tekee. Mieluummin kuin rikkoo ikkunan ja kytkee piuhoja yhteen. Mutta näissä muissa sulautetussa järjestelmissä se onkin vähän vaikeampi nähdä niitä motiiveja. Mutta yksi asia, mikä maailmaa muuttaa ja joka tähän liittyy, on tämä mies, eli Satoshi Nakamoto, joka hieman yli 5 vuotta sitten, tammikuussa tuli 5 vuotta täyteen siitä, kun Satoshi julkaisi verkossa omiin tutkimuksiinsa ja algoritmeihinsa pohjautuvan ohjelmiston, joka luo vertaisverkon, joka ylläpitää blockchainia, jota voi käyttää valuutan tekemiseen, eli bitcoinin tekemiseen. Bitcoin on nyt 5 vuotta vanha. Ja bitcoin on myöskin esimerkki asiasta, joka muuttaa maailmaa. Bitcoin ja muut matematiikkaan pohjautuvat valuutat, muut kryptovaluutat, valuutat, jotka eivät luota keskuspankkeihin tai poliitikkoihin, vaan luottavat matematiikkaan. Ja kun bitcoin tuli, niin aluksi se oli tietysti arvoton. Sillä ei ollut mitään reaalimaailman arvoa. Bitcoinin ero perusvaluuttoihin tai reaalimaailman valuuttoihin on se, että kun sitä ei reaalimaailmassa ole olemassa lainkaan, niin näiden rahasiirtojen vahvistus tapahtuu niin, että muut sen vertaisverkon ja sen valuutan käyttäjät käyttävät omia tietokoneitaan ja niiden laskentatehoa vahvistaakseen muiden ihmisten, aivan vieraiden ihmisten rahasiirtoja. Ja tätä muiden ihmisten rahasiirtojen vahvistamista kutsutaan louhinnaksi, eli miningiksi. Ja kun louhit, eli teet rahasiirtojen vahvistuksia muille ihmisille, niin siitä palkinnoksi Bitcoin-algoritmi palkitsee sinut ilmaisilla kolikoilla. Ja kun Bitcoin oli nuori ja melkein arvoton, niin ihmiset ajeli tämmöisiä vanhoja koneita, kuten nyt tämä tässä, ehkä 50 € hintainen kone, joka pannaan verkkoon pelkästään vahvistamaan muiden rahasiirtoja ja pidetään siellä vaikka vuoden ajan, niin lopulta se tekee niin paljon bitcoineja, että sillä voi kattaa tämän koneen hinnan. Tämä oli silloin, kun bitcoinin arvo oli alle sentti. No nykyään bitcoini on noin $700. Ja tämä tarkoittaa sitä, että ihmiset eivät enää pelkästään pistä omia koneitaan verkkoon, vaan nykyään voi ostaa ihan tarkoitukseen rakennetun serverin, jolla ei voi tehdä mitään muuta kuin louhia bitcoineja. Tämäkin serveri maksaa yli 30 000. Ja silti se maksaa itsensä takaisin. Tämä siis tarkoittaa sitä, että tietokonetehon voi muuttaa rahaksi, mikä tarkoittaa sitä, että verkkohyökkääjien arsenaali on tullut uusi tapa tehdä rahaa. Koska jos tietokonetehon voi muuttaa rahaksi, niin sen tietokonetehon ei tarvitse olla omien koneiden tehoja. Se voi olla ihan muiden ihmisten koneiden tehoja. Ja me löysimme ensimmäiset botnetit, jotka louhivat ensin bitcoineja ja sitten litecoineja jo 1,5 vuotta sitten. Eli mökin mummon kone saastuu ja häneltä ei viedäkään rahoja pankkitililtä tai hänen luottokorttinumeroaan ei varasteta, vaan sen sijaan hänen kotikoneensa pyörii punaisena, koska se louhii kryptovaluuttoja venäläiselle verkkorikollisjengille. Tästä on käytännössä kysymys. Ja sen mökin mummon kannaltahan tämä on varmaan ihan hyvä tilanne, koska silloin häneltä ei viedä mitään. Hänen konettaan ei lukita ja vaadi maksamaan lunnaita, kuten ransom-trojalaiset tekee, eli lunnastrojalaiset. Hän ei menetä omia rahojaan, hän menettää vähän konetehoa ja vähän sähköä. Mutta tämä mullistus näiden verkkorahojen kanssa on kyllä käynnissä, ja se tulee taatusti pysymään yhtenä merkittävänä tekijänä verkkorikollisuuden kanssa, koska nämä koneet, joilla louhintaa tehdään, ei välttämättä tarvitse olla mitään perinteisiä tietokoneita. Ei tarvitse olla käyttäjää, ei tarvitse sitä mummoa, se kone riittää. Ja tästä seuraa se, että nämä tulevaisuuden sulautetut järjestelmät, tietokoneet meidän koninkoneissa ja autoissa ja kelloissa,
potentiaalisesti ovat kohteita myöskin. Ja se kryptovaluutta, joka tulee todella lyömään lopulta läpi ja yleistymään, on ehkä vielä näkemättä. Se ei välttämättä ole Bitcoin, mutta se on varmasti joku Bitcoinin sukulainen. Nyt tällä hetkellä kaiken kovimpaa tuntuu olevan nousemassa Dogecoin. Dogecoin, joka pohjautuu nettimemeen. Dogecoin, jossa minun mielestäni on älyttömästi järkeä. Koska Dogecoin ei edes yritä olla valuutta, jolla pystyisi ikinä maksamaan kahvikuppia. Bitcoinhan pyrkii tähän, että sillä voisi käyttää niin kuin reaalimaailmassa. Dogecoin on sen sijaan tippivaluutta. Semmoinen, millä voi netissä tipata muita. Vähän samalla lailla kuin nykyään vaikkapa Facebookissa voi tykätä, like, lähettää peukkua. Tai jossain keskustelufoorumilla antaa plussaa, että tämä oli hyvä kommentti. Tai Twitterissä voi retiitata tai favoritata jonkun twiitin. Tämä on ihan sama idea, ainoa vaan, että tässä sille hyvän kommentin sanojalle tai hyvin lohkaiselle kaverille tai jotain yhteistä hyvää tehneelle ihmiselle tipataan kolikoita, jotka on oikeita rahaa. Ne voi siis vaihtaa euroiksi. Niille ei voi koskaan ostaa mitään kahvikuppia, mutta ne voi kyllä vaihtaa euroiksi. Ja Dogecoin tipit on äärettömän pieniä, yleensä sentin osasia tai esimerkiksi sentti tai kaksi. Mutta ne on kuitenkin raha. Ja niistä kertyy, pienistä virroista kertyy suuri puro. Ja mä voin oikein hyvin kuvitella, että joku ihan tavallinen kadun mieskin olisi valmis ostamaan Dogecoinia nyt vaikka vitosella tai kympillä, et voisit netissä tipata niitä eteenpäin. Et se on niinku kivaa ja hauskaa ja järkevää ja hyödyllistä. Joku tämmöinen mekaniikka, joka ihan muutama vuosi sitten, jos tuntui ihan järjettömältä, niin joku tämmöinen näistä lyö läpi. Jos ei se ole Bitcoin tai Litecoin tai Dogecoin, niin se on joku näiden sukulaisista. Ja rikolliset seuraavat koko ajan tätä kehitystä ja ovat taatusti mukana hyödyntämässä omia keinojaan saadakseen osansa tästä kakusta. Täytyy myöskin muistaa se, että se ei pelkästään ole Yhdysvallat, joka verkossa touhua ja tekee valtiollisia hyökkäyksiä. Toki siellä pyörii myöskin Venäjä, mutta pyörii myöskin muut maat. Eilisiltana kollegamme Kasperskilta julkaisivat tutkimuksen The Mask, eli Kareto-nimiseen hyökkäykseen, joka on vuodesta 2007 asti pyörinyt maailmanlaajuinen hyökkäys, jonka takana on joku uusi valtiollinen peluri, jota me emme ole aiemmin nähneet. Koska tätä ennen meillä on ollut koko lailla pitäviä todisteita siitä, että Kiina tekee valtiollisia vakoiluhyökkäyksiä, Yhdysvallat tekee valtiollisia vakoiluhyökkäyksiä, samoin Venäjä, samoin Intia ja samoin Pakistan. Mutta tämän Kareto-hyökkäyksen takana oleva porukka puhuu espanjaa. Se, että mistä maasta käsin he toimivat, tätä me emme vielä tiedä. Mutta on ilmi selvää, että jokainen kynnelle kykenevä suurvalta pistää yhä enemmän resursseja verkkovakoiluun. Ja tämä on täysin loogista, koska verkossahan ne tiedot ovat. Vakoilu on tietojen keräämistä. Lukumääräisesti katsoen edelleen Kiina on suurin lähde. Ensimmäiset Kiinasta käsin tehdyt valtiolliset verkkohyökkäykset, nimenomaan vakoiluhyökkäykset, mitä meillä tutkittiin, oli 9 vuotta sitten. He aloittivat ennen kuin kukaan muu ja ovat edelleenkin lukumääräisesti suurin hyökkääjä. Riippumatta siitä, kuinka paljon otsikoissa Yhdysvallat ja NSA on ollut viime aikana. No mihin nyt sitten voi enää luottaa? Voiko nettiin luottaa, voiko mihinkään palveluntarjoajalaan luottaa, voiko pilviin luottaa? Tämä riippuu paljon siitä, että kuka olet tai mitä organisaatiota edustat. Eli palaamme takaisin uhkamallinnuksiin. Ketä me olemme? Kuka meidän tiedoista on kiinnostunut? Kuka näihin tietoihin haluaa päästä kiinni? Osa täällä olevista organisaatioista on semmoisia, joiden täytyy oikeasti olla huolissaan valtiollisesta vakoilusta, mutta iso osa on semmoisia, että ei tarvitse. Lähinnä täytyy olla huolissaan vain rikollisista. Osa täytyy kantaa huolta myöskin aktivisteista. Ja tämä on sitä uhkamallinnusta. Mutta kun verkkoon mennään ja kun pilveen mennään, niin avainasia on se, että täytyy toimia semmoisen partnerin kanssa, johon voi luottaa. Täytyy tuntea ne partnerit ja täytyy tietää,
missä ne omat tiedot ovat ja minkä maan lainsäädännön alla ne ovat. Ja tämän takia nykypäivänä, nykymaailmassa on aika hyvä tilanne olla suomalaisen tietoturvateollisuuden palveluksessa. Kiitoksia. Kiitoksia Mikko jälleen mielenkiintoisesta esityksestä. Meillä olisi aikaa muutamalle yleisökysymykselle. Ja niin kuin kerroin tuossa alussa, että mahdollisia kysymyksiä esittäjiä, niin pyytäisin lähestymään näitä mikrofoneja, mitä on tässä käytävällä. Löytyykö meillä ensimmäistä vapaaehtoista kysymyksen esittäjää? No, tätä ensimmäistä kysymyksen esittäjää odotellessa, niin. Viimeisen puolen vuoden aikana on paljon tapahtunut Snowdenin myötä. Mikä, Mikko, on tämmöinen sun tuntumas, että nyt, no, kesän jälkeen on vähän tämä sykli hidastunut, että mitä Snowdeni paljastaa ja mitä sieltä ulos tulee, mutta mikä on tämmöinen oma tuntumasi, että paljonko on vielä asioita, joita Snowden ei ole paljastanut? Snowden itse kommentoi tätä saksalaisen TV-kanavan haastattelussa toissa viikolla, ja hän sanoi, että suurin osa on vielä tulematta julkisuuteen. Ja tämä julkaisutahtihan ei oikeastaan enää ole Snowdenin käsissä, vaan näiden toimittajien käsissä, joille hän on antanut nämä tiedot. Yhdelläkään toimittajalla ei ole kaikkia vuodattuja tietoja, että se on jaettu vähän eri paikkoihin. Ja nämä on osittain hyvin monimutkaisia, hyvin teknisiä dokumentteja, jolloin se ei ole sinänsä mikään ihme, että siinä kestää pitkään, kun näistä jättimäisestä datamäärästä yritetään selvittää, että mikä on tärkeää, mikä on oleellista, ja oikeasti ymmärtää, että mitä ne tarkoittaa. Et tässä voi vielä hyvinkin olla, että menee kuukausia tai vuosia, ja saadaan edelleenkin uusia yllätyksiä tästä materiaalista. Taas spekuloi Snowdenin tulevaisuudella, niin ihan spekulatiivinen kysymys, että mitä luulet ja arvelet 5 vuoden päästä? Mahtaako Snowden enää olla elävien kirjoissa? No tässä on, niin kun otetaan worst case scenario ja best case scenario. Worst case scenario on se, että Snowden kuolee syystä tai toisesta. Paras vaihtoehto olisi se, että Snowden jatkaa tietojen vuotamista ja lopulta vuotaa jotain niin raskauttavia väärinkäytöksiä, oman valtionsa tekemiä väärinkäytöksiä, että Yhdysvaltain ihmiset antavat hänelle anteeksi ja kutsuvat hänet takaisin kotiin. En kyllä usko oikeastaan kumpaakaan vaihtoehtoa, mutta siinä ne nyt on. Ja jälkimmäinen varmaan vaatisi kyllä aikamoista tämmöistä valtionhallinnon remonttia ja kulttuurimuutosta niin hänen kotimaassaan. Täytyy katsoa. Se varmaan riippuu seuraavasta Yhdysvaltain presidentistä. Täytyy myöskin sanoa se, että kyllä Obama on ollut aikamoinen pettymys. Kovasti meillä oli odotuksia. Taatusti en enää äänestä Obamaa ensi kerralla. Tämä on hyvä tietää. Löytyykö yleisökysymyksiä vielä siellä? Onko tämä ensimmäinen tietoturvatapahtuma, jossa yleisöllä ei ole Mikko Hyppöseltä mitään kysyttävää? Nyt löytyy. Kiitoksia. No niin, hyvä. Joo, huomenta. Petri Vuontela Aktiapankista. Tämä valtiollinen vakoilu ja niissä käytetyt niin kuin työvälineet, niin, milloin uskot, että kun Snowden on saanut niistä nyt dokumentteja, niin milloin itse asiassa nämä menetelmät vuotaa rikollisille? Tämä valtiollisten menetelmien päätyminen tai niiden väärinkäyttäminen rikollisten kannalta on sellainen uhkakuva, jota paljon pelätään, mutta josta meillä on aika vähän esimerkkejä. Esimerkiksi nyt otetaan vaikka tapaus Stuxnet 2010. Kun Stuxnet löydettiin, niin se mullisti maailmaa monellakin tavalla, mutta tärkeimpänä se, että se oli ensimmäinen hyökkäys, joka kohdisti hyökkäyksensä teollisuusautomaatiojärjestelmiin. Ja silloin pelättiin, että nyt näitä tulee lisää, nyt rupeaa tulemaan enemmän ja enemmän hyökkäyksiä teollisuusautomaatiojärjestelmiin. Ja näin ei käynyt. 4 vuotta myöhemmin Stuxnet on edelleen ainoa haittaohjelma, joka edes yrittää tehdä muokkauksia tai hyökkäyksiä teollisuusautomaatioon. Eli nämä ei mitenkään välttämättä tai ilmiselvästi vuoda ja päädy väärin käsiin. Kyllä meillä löytyy esimerkkejä myöskin siitä, että valtiollisissa hyökkäyksissä käytettyjä exploitteja päätyy rikollisten käyttöön, mutta se nyt on aika paljon pienempi juttu. Eli en mitenkään odottele tässä, että jotain näistä
ANT-katalogissa esitellyistä trojanisoidusta USB-kaapeleista välittömästi päätyisi rikollisten käyttöön. Tuommoinen teknologia ei ole ihan yksinkertaista, ja rikolliset edelleenkin useimmiten menee sieltä, mistä aita on matalin, eli ei ne mitään kauheita budjetteja pistä omaan tuotekehitykseensä. Toivotaan näin. Hyvä. Nyt on aika siirtyä ohjelmassa eteenpäin, mutta kiitoksia jälleen paljon Mikko Hyppöselle. Kiitos. Hyvästä esityksestä. Kiitos.